Kallis ruoan hinta on jo vuosia ollut kuuma puheenaihe. Pääsyynä kalliiseen hintaan pidetään kilpailun puutetta, jonka vuoksi S-ryhmä markkinajohtajana voi mielivaltaisesti päättää ruoan hinnasta. Onko tilanne todellakin tämä? Onko S-ryhmä syyllinen kalliiseen ruokaan? Onko ruoka todellakin Suomessa kallista? No kyllä, Suomessa on kaikki kallista. Että Suomi on kallis maa niin kuin kaikki Pohjoismaat. Ja kun ruokaakin verrataan suoraan hintoina mihin tahansa muualle maailmaan, niin kyllä vastaus, että kyllä on. Muun muassa koulutus ja terveydenpalvelut ja tieinfrat. Meillä ei ole tietulleja, meillä ei ole erillisiä maksuja ja nämä kaikki katetaan verovaroin. Ja ruoka on keskeisimpiä verotuksen kohteita. Ja tästä syystä niin oikeampi tapa verrata on käyttää suhteellista lukua, kuinka paljon kuluttajat käyttää omista käytettävissä olevista varoistaan ruokaan. Ja se on 12% Suomessa, joka on selkeästi EU-keskitasoa alapuolella oleva luku. Ja se on erittäin hyvä. Kauppa on Suomessa keskittynyt. Tällä hetkellä täällä on kolme kovaa, jos näin voisi sanoa, että meillä on kaksi perinteistä suomalaista kauppaketjua ja yksi saksalainen globaali toimija Lidl, joka on 10 kertaa suurempi kuin S-ryhmä esimerkiksi ja toimii globaalisti ympäri maailmaa. Se kuvaa niin kuin tätä nykyistä kilpailutilannetta, eli se on laajempaa kuin mitä omassa maassa tapahtuu. Ja me on siirrytty globaaliin kauppaan, jossa keskittyminen luo mahdollisuuksia toimia hankita globaaleilla hankintamarkkinoilla. Ja usein puhutaan tästä suuruudesta, mutta me S-ryhmänäkin ollaan liian pieniä kansainvälisillä markkinoilla. Ja tämä edellyttää, että me liittoudumme ulkolaisten toimijoiden kanssa yhä syvemmin, varsinkin hankintamarkkinoilla. Se keskeinen syy tähän on, että yli puolet suomalaisen ruokakaupan tuotteistosta on jo ulkolaista alkuperää, eli hankintamarkkinat on jossain muualla kuin Suomessa. Ja me ollaan aivan liian pieniä toimimaan kansainvälisellä hankintamarkkinoilla. Pystyäksemme toimimaan lupaamalle tavoin, eli entistä edullisimmat hinnat asiakkaille, meidän täytyy toimia entistä tehokkaammin kaikissa niissä toiminnoissa, mitä meillä on, oli se sitten ulkomailla tai Suomessa. Ja tavoitteena on edullistaa asiakkaittemme ruokaostoksia.